No niin, joko sitä voisi nousta ja lähteä ulos. Upsei no niin, hyvä. Sieltä löytyy kyllä. Joo, se on tuossa niinku rintarangan loppuosassa. On jumeja. Ja nyt sitten se ei niinku sillä ei ole mitään selvää aristusta tuolla jalassa. Mutta voihan siellä olla jotain, kun se on alkanut sitä ontumaan. Et nyt on vähän niinku teidän niinku intressien mukaisesti. Polvi tuntuu tosi napakalta, että en siis epäile, että siellä mitään niinku ristisidevammaa tai semmoista olisi. Ja lonkka, niinku jos se on todettukin, että lonkka on hyvä, niin siellä niinku pieni lonkan ojennuksen aristus on. Mutta mä epäilen sitä, että sekin voi olla enemmän sieltä selästä peräisin, että kun siellä on todettu jo olemassa oleva vaiva. Ja varmaan pientä kulumaa voi olla jo nivelissä muutenkin. Ja sittenhän se on tämän ikäisillä, että jos se pienen kolahduksen saa ja siellä on pientä kulumaa, niin se voi äityä ja kipeytyä. Et melkein mä nyt ajattelisin niinku lähtemään, että miettisi sille jotain kipulääkitystä ja hoitoa, mitä voisi niinku niiden munuaisarvojenkin kanssa sille antaa. Että mulla on siis täällä mahdollisuutena antaa laserhoitoa ja sitten on itse kanssa kouluttautunut akupunktiossa, mikä voisi olla tämmöisen selkävaivaisen kannalta ihan niinku tosikin hyvä hoitomuoto. Joo. Jos vielä tuohon nyt jatkoon reseptillä, se on vaan vähän yleisempi. No eri kauppanimi nyt tuossa reseptissä kuin tässä, mutta samaa kamaa.